On siis länsivaltojen keskeisistä kauppapoliittisista intresseistä, joka on aika iso juttu. Ja siinä mielessä, jos ACTA todella pystytään kaatamaan, niin se olisi todella suuri liemuvoitto kansalaisaktivismille länsimaiden kauppapoliittisista intresseistä, joka tarkoittaa sitä, että mahtaakohan niin nyt kuitenkin niin onnellisesti kuitenkaan käydä. No, Economist ja lehti muun muassa jo julistaa, että ACTA saattaa olla kaatumassa. Suuret talouslehdet sitä jo sanovat. Itä-Euroopan maissa muutamissa on pysäytetty tämä ACTAn ratifiointiprosessi. Eli siellä ei tätä sopimusta nyt toistaiseksi ainakaan panna täytäntöön, mutta voi olla, että kohta pannaan. Sitä ei vielä tiedä, miten se jatkuu. Mutta tosiaankin yli 2 miljoonaa ihmistä allekirjoittanut kansainvälisen vetoomuksen. Nyt te olette täällä. Tänään järjestetään yli 200 paikkakunnalla Euroopassa tällaisia mielenilmaisuja. Ja vähintään yksi mielenilmaisu on jokaisessa EU-maassa. Tämä on todella ennennäkemätöntä eurooppalaista kansalaisaktivismia, mitä tämän ympärillä on tapahtunut. Ja tämä kyllä on jonkinmoinen sosiaalisen median voittokulku tässä on, että kun miettii vaikka tämäkin mielenosoituksen järjestämistä, miten se on tullut, niin se on tullut siitä, että on ollut tietty pieni järjestäjäporukka, joka on tarjonnut tämän mahdollisuuden tuolla paikalle, ja ihmiset on vastanneet siihen omasta tahdostaan ja löytänyt tämän homman, ja kiitoksia siitä, että olette kaikki nyt täällä. Kävi ACTAlle. Hyvä mee! Hei! Kävi ACTAn kanssa, miten kävi, niin nyt on selkeää, että jos tämä Wikipedia uusi itsensä tänne sopalain takia ja muuta, niin selvästi pinnan alla googlii kansalaisaktivismia nyt ilmassa, ja tällä kertaa myös näiden kansalaisaktivistien puolella on suuryrityksiä, ei pelkästään niin vastustajan puolella, mikä tietysti näin kyynisesti sanoen lupaa jossain määrin hyvää meidän tavoitteille, koska nyt on Googlen ja Facebookit nyt sitten osittain samalla asialla tässä asiassa, ei toki kaikissa muissa. Mutta tosiaan, kun ajattelee miten kävi, niin tämä on suuri voitto kansalaisaktivismille tämä päivä 200 paikkakunnalla protesteja. Ja me toivomme, että ACTA kaatuu, se on täysin turha sopimus, ratifioittajien sopimus, joka ainoastaan lukitsee länsimaiden lainsäädännön yhä hankalampaan tilanteeseen ja on keino yrittää estää väistämätöntä rakennemuutosta viihdeteollisuudessa ja keino yrittää pakottaa länsimaat niiden etujen vastaiseen kauppasopimukseen. Eli Stop ACTA! Stop ACTA!